Se on Vespa tässä, morjes. Mukava, kun seuraatte taas video. Nyt taas vähän tämmöistä erilaista kontenttia. Mä ajattelin, että vähän yhteiskunnallisempaa juttua. Ja positiivisia uutisia. Ihmiset on hereillä ollut tässä jo varmaan vuoden. Silleen, että on selvästi menty harppaus siitä muutaman vuoden takaisesta, kun oli nämä koitut ja muuta. Sehän herätti ihmisiä. Mutta se oli aika hidasta se herätys, koska silloin tuntui, että on vain 10-20% hereillä. Mutta nyt jos katsoo Twitterissä Iltalehden ja muiden uutisointeja, ja miten siellä kommentoidaan, Twitterissähän niihin voi laittaa sydämiä, mutta siellä ei voi erikseen laittaa nauruhymiä tai muuta, että ainoastaan voi vaan niin kuin laittaa sydämen. Mutta kommenteissa näkyy sitten se kritiikki, niin siellä on todella paljon kritiikkiä. Ja sitten Facebookissa, kun voi tykätä, voi laittaa naurureaktio, voi laittaa vihareaktio ja niin edespäin, niin täällä sitten näkyy aika hyvin se, että se ei ole enää se 10-20%, vaan nyt se on 80% Facebookissa tyyliin, niin tietää, että tämä koijuttu oli huijaus. Eli nämä asiat, mitä on tullut koko ajan julki, mistä media ei vieläkään oikeastaan uutisoinut. Mä voisin siihen muuten näyttää sitten yhden videon vielä sitten tuohon loppuun. Mitä EU-tasolla käydään asioita nyt läpi, nimittäin se on edistynyt hienosti. Ja sitten mä näytän myös mä näytän täältä vähän eri pätkiä. Mä pistän tuonne välilehteen nyt tuonne ja sitten tuonkin sitten, joo. Eli mä tsekkaan nyt täältä taas. Alright. Elikkä, jos mennään tänne nyt Facebookin puolelle vaikka katsomaan ihan, mikä se tilanne on, niin tässä nyt ei ole hirveästi vielä, eli tässä on 164 muuta ja sitten muutama lisää, niin on reagoinut, mutta suurin määrä on nauruhymiöitä. Eli tuossa me nähdään näitä 50, mä en tiedä kuinka monta tuossa näkyy ennen kuin lukee toi 51 muuta, mutta sanotaan, että tuossa on 65 tai jotain 60. Ja sitten on vihahymiöitäkin on todella paljon. Ja suurelle ei ole yhtään tykkäystä tässä. Eli että on aloitettu tämä lintuja vastaan nämä piikijutskat. Niin ei porukkaa kiinnosta enää. Suuri osa nauriskelee näillä. Ja mä täällä nyt sitten kirjoittelenkin vähän sitä palautetta, että Savon Sanomat voisi niin kuin ottaa itseään niskasta kiinni ja lopettaa tämmöisten höpö-höpöjuttujen laittamisen ja tehdä vähän olla vähän enemmän kriittinen näistä hommista, koska business rullaa. Ja että niiden brändi laskee, että tässä nähdään joku suurin osa ihmistä on nauraa tai on vihainen tälle uutiselle. Ihmiset on hereillä ja EU-meppien tasolta on myös asiat todettu, että asiat meni huonosti ja väärin hoidettiin ja meille valehdeltiin. Mä näytän sen EU-meppivideon tuossa lopussa vielä. Ja mä sitten voin sanoilla kerro vähän, että nostakaa brändiä, niin lopettakaa tää ja sitten tehkää tästä juttu. Että jos he haluaisivat olla Suomen ekana mediona, esimerkiksi tuossa. Iltalehden uutisissa on samalla nähnyt, kun on myös lintujutusta puhuttu, niin suuri osa haluaa nauruhymyä ja niin edespäin. Mutta silloin mä en välilehtiin kerännyt laittaa, mutta niissäkin oli aika se sama tilanne. Mutta katsotaan tästä eteenpäin vähän. Täällä oli enemmänkin. Niin täällä on enemmänkin sitten, eli tässä on jo melkein 1000 reagointia ja suurin osa on nauruhymiöitä, eli 774 plus rapiat tuohon päälle, eli noin 800 ja siitä yksi. Eli nyt se on toisinpäin, että nyt se 10-20% uskoo ja sitten se suurin osa ei usko. Ja tässä on esimerkiksi, puhutaan ilmastosta. Niin suuri osa on hereillä tietää, että tässä nyt haetaan semmoista ilmastoveroa ja hiilijälkiveroa ja kaikkea tämmöistä näin, millä sitten ihmisiä saataisiin kuristettua oloja ja muuta. Nyt Tanskassa oli otettu lehmille hiilivero, koska ne pierskelee metaania. Siis aivan naurettavaa. Metaani on joku 0,045 tai tässä on vielä vähemmän kuin tuo jo CO2. Ja se ei todellakaan mitenkään ole todettu, että se voisi edes lämmittää ilmastoa, niin tämä on mennyt aivan naurettavaksi ja lehmille. Jos ne haluaisi jotain tehdä, niin pistäkää öljyyhtiölle lisää veroa tai jotain sitten. Kehittäkää uusia energiavaihtoehtoja. Pistäkää sinne ne miljardit. Ei tarvitse kuristuttaa ihmisiä.
tässä oli Kauppalehti tehnyt kans sitten jutun, että tartuntariskissä olevia varten Suomeen on hankittu EU:n yhteishankinnan kautta 20 000 annosta lintu noita juttuja. Ja täälläkin on sitten yli 900, melkein 1000 tässäkin näitä, ja täällä on sitten noin 540-550 nauraa. Sitten vihasia on tässä semmoiset 300, ja eli jos tuosta lasketaan noin 550 ja toi jotain, niin se on 850 noin. Eli varmaan 70 on sitten yläpeukkuita ja muita, mutta suurin osa on tässä, eli tässäkin on se 80-90% on niin kuin sitä mieltä, että tämmöinen on aivan naurettava tämä myös tässä Kauppalehden jutussa. Ja mä laitoin nämä samaan jutun kuin sinne siihen toiseen. Jos katsotaan vaikka täällä kommentteja, niin täällä on Nokin lakiavun kommentti on todella paljon kerännyt peukkoja. Ja kun tauti nyt vain ei tartu ihmisiin, niin tämä on kerta kaikkiaan naurettava ratkaisu. Nuo lääkeyhtiöiden kassakoneet kilisivät iloisesti. Tämä on just tätä. Se on totta, ja täällä on aika hyvin kommentteja. Kaikkea paskaa rahasta pitää julkaista, täysin ala-arvoista ihmisen kustannus, tilaväärät tippuu varmasti ja toivottavasti ja niin edespäin. Täällä on ihmiset hereillä. Kaikki viranaistoimia kyseenalaistavia oramisia yleisesti loistaa poissaolollaan aivan. Eli nyt tätä rulianssia ei selvästikään enää pystytä käymään läpi, koska ihmiset on hereillä. Ja se, mitä tässä pitää tehdä, niin vallassa pitävien pitää nyt pyytää anteeksi. Niiden pitää luvata, että ei enää toistu uudestaan tämmöinen häslinki. Jos on joku vaaratilanne, niin se pitäisi olla semmoinen, että tuolla kadulla oikeasti ihmisiä kaatuu ja näkyy, että, niin kuin, että on huoli. Ja sitten ihmisillä, kun semmoinen huoli tulee, niin sitten siihen voidaan tarjota semmoisia, mitkä on oikeasti toimivia juttuja ja antaa vaihtoehtoja ja muuta, eikä sille, että hei, tämä ottakaa nyt tätä ja Iveristä ei saa puhua ollenkaan ja muuta, hys. Vaan pitää olla sitten ihmisellä vaihtoehtoja, aina vapaus oman kehonsa. Aina pitää olla vapaus oman kehonsa ja vastuu myös siitä. Ja mä oon sitä mieltä myös, että jo, mulla olisi täällä muuten siihen liittyen pientä tilastoa sitten täällä, että jos mennään vähän pitemmälle tässä, mitä meidän valtio on meille tehnyt, jo kauan ennen noita kaiuttuja, että onko se terveys sitten ollut edellä. Ja tossahan niin kuin perusteltiin kovasti tuota terveydellä, mutta alkoholihan kuolee aivan valtavasti vuodessa ihmisiä, niin siihen kuolee paljon enemmän. Niin mikäköhän siinä sitten on, että siitä ei sitten niin kuin puututa siihen. Tästä on 2010 vuoden tutkimus nimittäin Lancetissa julkaistu. Tämä on Briteissä tehty tutkimus, missä on kyselytutkimus ja on kerätty dataa siihen, että mitkä huumeet aiheuttaa eniten haittoja. Ja olikohan mun, tuossa nyt näkyy harmit muille ja harmit käyttäjille. Eli alkoholilla on todella paljon harmia muille. Eli on väkivaltaa, on erilaista niin kuin ongelmaa. Esimerkiksi työssäkäynti saattaa vähentyä. Väkivaltaa, paikkojen tuhomista, riehumista, tämmöistä, koska se vaikuttaa psyykkeeseen aika negatiivisesti. Niin ja sitten itselleen on myös, että meillä on hirveästi alkoholikuolemia ja muita sitten. Mennään tuon kohta vähän tarkemman tilaston tuosta, mutta siellä on sitten heroiini kakkosena. Eli tässä on huumeen aiheuttamat haitat, niin alkoholi, eli huumeet tai niin kuin päihteet, kaikki mielenaloihin vaikuttavat, eli lääkkeet ja päihteet, tämmöiset näin, niin tässä ei ole tietysti kaikkia, että tähän voisi jotkut SSRI-lääkkeet ja muut laittaa listalle, mutta ne ei ole tässä. Mutta tässä on niin kuin päihdetarkoitukseen käytetyt. Alkoholi on ykkösenä, heroini kakkosena, crack-kokaini, metamfetamiini, kokaini ja tupakka. Eli voimme kysyä, että miksi meillä on 3, 4, 5, 6, eli miksi meillä on ykkös kaikista vaarallisin päihde, miksi se on laillista ja miksi kuudenneksi laillisin päihde on, tai kuudenneksi vaarallisin päihde on laillista. Että jos nämä on laillista, niin miksei esimerkiksi siellä on ekstaasi, LSD tai sienet laillisia? Sienet esimerkiksi niin ei juurikaan aiheuta. Tuohon voisi kyllä vähän laittaa, kyllä ne sitten isossa käytössä ja liiallisessa käytössä on sitten kanssa sekaleinen, kyllä ne voi sitten psykoosiakin jopa aiheuttaa, kyllä.
Mutta tämä on tehty tutkimus ja tämä on tosiaan, tässä on kerätty ihmisten käyttökokemuksia ja muita, niin siitä sitten on nähty ja voidaan tilastossa katsoa sitten, on kerätty myös sitten näitä tilastoja ja muita, niin niin, se on kyllä sitten, jos jotkut ekstaisia kokeillut tai sieni, niin tietää kyllä, missä homma menee myös. Ja eli mitäpä jos kaikki olisi laillisia, ja ihmisellä olisi oikeus siihen omaan kehonsa sitten laittaa mitä vaan, ja olla myös vastuussa siitä. Jos tekee virheitä, joutuu sitten hoitoon psykoosin takia ja muuta, niin se on oma ongelma. Mutta se, että alkoholikin aiheuttaa psykoosia aika paljonkin muuten myös, ja se on paljon vaarallisempi, niin mitä jos nämä kaikki olisi laillisia, niin porukka sanoo sitten jotkut, että no, ongelmien määrä sitten lisääntyy, että porukka rupeaa heti se eka käyttää kaikkea samaa eka. Itse asiassa ei. Portugalissahan laillistettiin kaikki, siellä ongelmat väheni. Eli mitä sitten tarkoittaa, kun olisikin, ei olisi pakkokaan vetää alkoholia, niin se voisi ottaa täältä jonkun vaihtoehdon, mikä on terveellisempi, esimerkiksi ekstaasia. Eli voisi chillata kavereiden kanssa, ne empaattinen, hyvä rakkauden olo, ja sitä sitten silloin tällä kerran kuukaudessa vaikka käyttäisi. Ekstaasi muun muassa semmoinen, että se ei ole koukuttava. Sä et oikeastaan voi käyttää kuin sitä kerran kuukaudessa, ehkä tyyliin 2 viikon välein, koska se ei yleensä sitten toimi se, jos sä oot käyttänyt sitä, niin sitten viikko tai 2 ennen kuin se vasta seuraavaksi toimii. Eli sitten ei ole mitään järkeä, siellä ei sitä voi käyttää seuraavaksi. Tai voit kokeilla, mutta se ei vaan toimi. Eli käytännössä sitä pitäisi sitten vetää paljon enemmän tai muuta, että tietysti siinäkin on ongelmia, sitten jotkut lähtee siihen, mutta sillä on todella vähän semmoista väärinkäyttöä. Ja se on ihan erilainen se kulttuuri, että se on tyyli siinä kerran kuukaudessa, kun sitten alkoholi vedetään 2 kertaa viikossa tai kerran viikossa ja johtuu tyypeistä, mutta jos se olisi vaihtoehtona, niin Suomen terveys saarella käynnit vähenisi, väkivalta vähenisi, kaikki tällaiset näin, niin miksi eduskunta ei edelleenkään puhu näistä oikeasta datasta, mitä on olemassa. Ja jos me katsotaan täältä vaikka kannabis, se on täällä, niin se on niin kuin yli puolet vähemmän haitattomampaa kuin toi alkoholi. Ja haitattomampaa myös kuin tupakka. Ja se on tietysti, että jollekin joku sopii, jollekin ei. Mulle esimerkiksi kannabis ei sovi. Mä oon nuorissani joskus sitä kokeillut muutamia kertoja. Ja mua se rupeaa ahdistamaan todella paljon. Mä oon niin herkkä, että mä rupean tuntemaan muiden tunteita ja ajatuksia. Ja mä en halua tuntea samaan aikaan muiden ajatuksia. Mä en halua, niin kuin, se on todella raskasta riittää ne omat ajatuksetkin, tiedäksä. Niin, ja se ahdistaa ja laittaa liikaa semmoisiin luuppeihin. Mutta se voi myös sitten olla ihan ok. Joillekin se on paljon rauhoittavampi, rentouttavampi ja paljon mukavampi kokemus kuin alkoholi. Esimerkiksi naureskelle kavereiden kanssa katsoa leffoa ja sitten vähän poltella siinä samalla. Et se on semmoista harmitonta touhua. Ja siinä on myös ne terveysvaikutukset, mitä siinä sitten on. On niin CBD:ssä, missä ei ole sitä päihdyttävää juttua, kuin myös sitten THC:ssä, missä on päihdyttävää. Kiputiloihin muun muassa on paras lääke itse asiassa. Mutta joo, ei mennä tohon sen enempää, mutta oli pakko nyt tuosta ottaa puheeksi, kun ihmiset on hereillä. Täällä on sitten sanomalehti Karjalainen on rokotuksia antaa 3 terveysosan pois. Tämäkin on tehnyt nyt ilmoituksen tästä, että näitä lintujuttuja annetaan tuolla, niin tämä tuli ihan muutama, no tämä on tunti sitten ja pieni lehti. Mä seuraan tätäkin tilannetta, mä nyt päivitän tämän, että onko sen tullut mitään uutta, että missä tämä menee, tämä juttu. No täällä on, aika moni on surullinen, että noi on aloitettu, tai 2 on surullista, että on aloitettu ja yksi meitsi nauraa tuossa ja sitten 5 tykkää tästä, eli täällä on nyt enää, tää nyt menee eri tavalla, mutta tietysti jos verrataan näihin otontoihin, missä oli samasta jutusta kerrottu kauppalehden juttu, niin tämä on tietysti paljon isompi otanta, että 100 kertaa isompi otanta, niin tämä on tietysti luotettavampi sitten. Mutta mä seuraan tätä tilannetta, tämäkin varmaan sitten, kun tähän tulee 50 jotain, niin luultavasti nauruhymiöt ja vihahymiöt ja itkuhymiöt menee johtoon. Nyt voitaisiin katsoa sitten tämä EU-meppien video. Ik ga van start, dames en heren. Afgelopen maand schreef ik met Joachim Kuus en nog 6 collega's van het Europees Parlement een brief aan de EMA. Het Europees agentschap dat verantwoordelijk is voor de toelating van geneesmiddelen op de Europese markt. En daarin vroegen wij opheldering over de vele problemen rond de COVID-vaccins. En deze problemen zijn zo groot dat wij de EMA vroegen om intrekking van de markttoelating. Deze maand ontvingen wij van de EMA een antwoord op onze brief. En dit antwoord bevat schokkende
onderzoekende feiten. Allereerst stelt de EMA expliciet dat zij de coronavaccins alleen en uitsluitend op de markt heeft toegelaten voor individuele immunisatie en absoluut niet voor beheersing van besmetting en absoluut niet voor het voorkomen of verminderen van besmettingen. En dit is vernietigend voor regeringen die vol op het campagneorgel zijn gegaan met de boodschap: je doet het voor een ander. Niets daarvan klopt. Niet alleen had de EMA de vaccins helemaal niet toegelaten om besmettingen tegen te gaan, de EMA gaat nog verder en verklaart in haar antwoord, en ik citeer: EMA's beoordelingsrapporten over de toelating van vaccins benadrukken het gebrek aan gegevens over besmettelijkheid. Met andere woorden, de vaccins waren niet bedoeld voor het voorkomen van besmettingen en er zijn al helemaal geen gegevens die onderbouwen dat de vaccins helpen tegen besmettingen. Sterker nog, de EMA verklaart: herhaalde blootstelling aan het virus verhoogt de kans op infecties, zelfs in gevaccineerden. De massale overheidscampagnes om jezelf te laten vaccineren, om je ouders, je buren, de zwakkeren in de maatschappij te beschermen, waren niet alleen ongeautoriseerd, maar ook volkomen onzin en niet gebaseerd op feiten. Maar helaas wordt het nog erger. De EMA zegt: de vaccinaties zijn uitsluitend voor de bescherming van het gevaccineerde individu. En voordat het individu, de patiënt, gevaccineerd wordt, moet, en ik citeer opnieuw de EMA, alle veiligheidsinformatie zorgvuldig worden overwogen alvorens een vaccinatie toe te dienen of aan te bevelen. Je mocht dus alleen in aanmerking komen voor een vaccinatie nadat een arts had vastgesteld dat dit in jouw geval verstandig was. En omdat vrijwel niemand onder de 60 jaar de kans liep op serieuze complicaties door het coronavirus, zou er op een enkele uitzondering na niemand, maar dan ook niemand onder de 60 gevaccineerd behoren te zijn. Dus de sporthallen vol met vaccinprikkers waren compleet in strijd met het gebruik waarvoor de vaccins waren toegestaan door de EMA. En het wordt nog erger. Om de veiligheid van de vaccins te beoordelen was het voor de EMA essentieel dat bijwerkingen goed zouden worden geregistreerd. En de EMA zegt hierover: wij verwachten vele rapportages van bijwerkingen die optreden tijdens of kort na de vaccinatie. En dat betekent dat juist in de eerste periode vanaf vaccinatie de klachten moeten worden gemeld. De regering steunde een beleid waarin deze klachten de eerste 14 dagen na vaccinatie juist niet werden gemeld, omdat het vaccin 10 tot 14 dagen nodig zou hebben om effectief te worden. Alle klachten in die periode werden juist aan het coronavirus toegeschreven. En dat is niet alleen frauduleus, het is moedwillig in gevaar brengen van mensenlevens. En ik herinner u er nog maar eens aan dat we nog steeds kampen met een gigantisch, zogenaamd onverklaarde oversterfte. Kort samengevat, deze informatie van de EMA is vernietigend voor het gevoerde vaccinatiebeleid van Rutte en de Jonge. De regering wist dat de vaccins niet zouden beschermen tegen de verspreiding van het virus, maar deelde deze informatie niet met de burgers. Integendeel, het drong de vaccins aan onze burgers op met leugens, verdoezelde de bijwerkingen en bracht hiermee de gezondheid van iedereen die zo'n vaccin genomen heeft in gevaar. De vaccinatiecampagnes dienen zo snel mogelijk stopgezet te worden en het is gewoonweg niet veilig en ze voldoen niet aan de eisen die de EMA stelt. En de regering en alle politieke partijen die dit steunden, behoren op hun leugens en bedrog afgerekend te worden. Dank u wel. Olisiko nyt numero 1 ihmisten aika loukkaantua? Ja pyytää anteeksi pyyntöä. Ottajilta, poliitikoilta, medialta. Me oli kaikki samassa sängyssä, samassa sopassa ja vei tätä hommaa eteenpäin. Valheellisella datalla ja muulla. Ja silloin kun me aina ilmoitettiin, että hei, eikö tämä vähän outoa, että tässä on tämä kahden viikon juttu, että sä et olekaan, saatkin piikitön sen 2 viikkoa, kun se ei ole vielä vaikuttanut. Sehän on tilastojen vääristelyä ja muuta, eli sitä tehtiin. Niin nyt kun aina jostain sanotaan, että okei, nyt pitäisi oikeiston pyytää anteeksi, tai jonkun pitäisi pyytää anteeksi, tai tuomitsetteko tämän väkivallan ja muuta, niin olisiko nyt meidän poliitikkojen oikeus, olisiko meidän poliitikkojen aika pyytää nyt anteeksi?
Meidän jokaisen pitäisi nyt pyytää meidän poliitikoilta anteeksi pyyntöä sitä, miten koko hommat hoidettiin, ja siitä varmistusta, että se sama homma Häslink ei tule enää koskaan toistumaan. Samoin meidän medialta pitäisi vaatia semmoista kriittisyyttä näitä hommia kohtaan, ja että tutkittaisiin niitä taustoja vähän, että ketkä hyötyy siitä ja muuta, kun nämä kaikki oli samassa veneessä. Ja nyt pitää selvittää, ketä rahoittanut näitä hommia. Ja miten tämmöiset paskamediat enää pysy pystyssä, kun ei porukka osta näitä lehtiä ja muuta, niin mistä ne rahoitukset tulee sinne? Onko siellä myös, niin kuin no tietysti on samat FA-sponsorit on siellä ja muuta. Eli tämä on nyt se kissa pitää nyt nostaa pöydälle, ja nyt pitää pyytää joka päivä sitä anteeksi pyyntöä medialta, poliitikoilta, kaikilta, ketkä on vastuussa ollut, lääkäreiltä myös. Kaikilta pitää pyytää sitä anteeksi pyyntöä nytten. Se, että jossain Twitterissä nyt, kun oli joku ampumis... joku juttu oli Oulussa ollut, joku raaka väkivallan teko. Ja sillä oli jotain oikeistotaustaa siellä tyypillä. Nyt oikeisto on joutunut pyytää sitä anteeksi, sit on höykytetty tässä, koko ajan tulee artikkelia siitä. Niin sinne siirretään sitä huomiota selvästi. Kun nyt pitäisi pyytää jokaisen poliitikon meiltä kansalaisilta anteeksi, julkinen anteeksi pyyntö, joku video tai tämmöinen pitäisi jokaisen tehdä, ja kertoa, mitä on tullut tehtyä, ja pyytää anteeksi, ja vakuuttaa, että se ei tule koskaan enää toistu. Ja myös median pitäisi tehdä anteeksi pyyntöartikkeli useampikin. Se yksi ei riitä, niitä pitää tehdä nyt ainakin 10 jokaisen median. Ja se pitää olla etusivujuttuna ja muuta, että Suomen media pyytää kansalta anteeksi, ja myöntää ne virheet, mitä on tehnyt, ja myöntää, että oli täysin kritiikkitön, myöntää sen, että alisti ja haukku meitä, ja hyökkäsi meidän rahoitusta vastaan myös esimerkiksi, että jos jotkut saa lahjoituksia YouTubesta ja muuta, niin että nämä saa täällään tämä ja haukku Venäjä poteeksi ja mitä kaikkea. Niin nyt pitää, niin kun nyt lähdetään, ehkä jonkinlaiset korvauksetkin olisi ihan jees. Ja silloin K-aikana niin kun Trump hoisi asian hyvin. Silloin kun firmoilla, tai niin kun firmat... Se ei hoitanut täydellisesti asiaa, sen mä sanon. Se varpsi, se oli mukana niissä jutuissa, se otti Fautsilta ohjeet edelleen. Mutta se, mitä se teki oikein, oli se, että se antoi jokaiselle kansalaiselle $1,000 silloin, ja antoiko se vielä uudestaan jonkun toisen paketin. Mitä Suomessa tehtiin? No, se sama raha annettiin, mutta ulkomaille. K-tukipaketti lähti, ja tuonne Italiaan ja mihin menikään. Ja se jäi sen siljän tie, sitä ei tiedetä yhtään, mihin se oikeasti meni. Meille pitää antaa sitten semmoinen jonkinlainen tiedoksianto. Ja nyt ne rahat pitää saada takaisin. Me ollaan nähty jo, mikä tilanne on nyt tällä hetkellä. Sanna Marine ja muut sen suhmuroi silloin ihan tarkoituksella. Ja tästähän me nähdään, mitä sitten Suomen PKT:lle kävi esimerkiksi sen jälkeen. Verrataan vuotta 2024 kuitenkin rykköstä vuoden 2019 loppuun. Niin maaltalo nousua. Täällä on edespäin, USA on tuossa punaisella ja missä on Suomi? Missä Suomi? Oliko se tässä listassa ollenkaan? Ai niin, se on viimeisenä. Miinuksen puolella. Eli kaikista huonoin GDP Suomessa nytten. Mistäköhän se johtuu? Onko Italia täällä listalla? Tuossa on Italia esimerkiksi. Sinne siirrettiin rahaa, minne menikään joka puolella sitä rahaa. Ja niin kuin, että tämä on nyt aivan käsittämätön tämä tilanne, että mutta tämän pitää mennä just näin, ja luottakaa siihen, että tämän pitää mennä just näin. Ihmiset ei olisi muuten herännyt, ellei olisi ollut tätä kunnon ruljassa ja ollut tässä, ja tämä jatkuu vieläkin. Nyt tästä pikkuhiljaa pitäisi lähteä niihin toimenpiteisiin, koska nyt on niin kuin se media, joka tämän ekan tänne Pandora-lippaan avaa, niin se saa sitten ensinnäkin todella paljon lukijoita, isot propsit ja hyvä jymyytyne ja muu. Toi EU-meppien juttu, tehkää siitä artikkeleita. Ketä tekee ekana sen, on hyvä. Voi vähän pestä jo käsiään tässä, pikkasen voi. Mutta ketä ei tule pääsee helpolla. Nyt pitää oikeasti pyytää anteeksi. Nyt pitää oikeasti käydä asiat läpi. Ja pitää kertoa niistä piikkihaitoista. Niistäkin on paljon tullut juttuja ja tutkimuksia jo. Niitä pitää tuoda julki. Ylikuolleisuus pitää ruotia täysin, mistä se johtuu. Ja monet jo tietää, mistä se johtuu. Miksi on noussut tämmöiset äkilliset kuolemat? Mitä jo nyt äkilliset selittämättömät kuolemat tai tämmöiset näin äkilliset sairaskohtaukset. Aikaisemmin on voitu sanoa, mitä homma on ja tälleen näin. Nyt ne on äkillisiä ja muuta. Ja niitä tulee vielä tässä olemaan. Viiveellä tulee luultavasti vielä tänä vuonna, ensi vuonna tulee jatkuu nämä.
ihmisten poissamenot johtuen näistä hommista. Nyt pitää niin kuin lähteä pikkuhiljaa hoitaa sitä vastuuta sitten, ne ketkä on vastuussa näistä asioista. Että tämä valehtelu ei enää toimi. Ja mulla on tästä nyt siitä hyvä esimerkki myös, että miten media aina sitten koittaa luoda niitä mielipiteitä. Eli se on semmoista vitun mielipidejuttua, että okei, nyt tässä on, jotain on tapahtunut, mutta tässä on tämä, miten sun pitäisi nyt olla mieltä tästä näin. Että niin kuin se on koko ajan tällaista näin. Eli ja sitten esitellään implikoidaan asioita tälleen. Niin kuin tässä on Tucker Carlson hyvin servaa tämän toimittajan tässä, niin kuunnellaan tämä samalla. Today, so you talked a little bit about immigration, and in the past you've talked about how white Australians, Americans, Europeans are being replaced by non-white immigrants in what is often referred to as the Great Replacement Theory. This is the same. Have I said that whites are being replaced? Well, I don't think I said that. Well, it's been mentioned on your show 4,000 times. And really, when did I say that? On your show, I said whites are being replaced. You have said that before. Really? Yeah. I would challenge you to cite that because I'm pretty sure I haven't said that. I said native-born Americans are being replaced, including blacks. Native-born Americans. And Americans who, like black Americans, have been African Americans have been in the United States for, in many cases, their families over 400 years, and their concerns are every bit as real and valid and alive to me as the concerns of white people whose families have been there 400 years. So I've never said that whites are being replaced. Not one time, and I you can't cite that's it. Untrue. So, we just met, but when our relationship starts with a lie, it makes. Eli tämä Tucker Carlson oli täällä Australiassa käyvässä ja joku uutisoi sitten jossain, oliko se Australiassa uutisoitu vai missä, että siellä ei ollut ei ollut juurikaan porukkaa. Sitten sieltä tuo kuva sieltä paikalla, se on sellainen helvetinmoinen stadioni, ja se on niinku täynnä porukkaa. Että älkää uskoko teidän valehtelevia silmiänne. Se, mitä te näette, ei ole totta. Totuus on vaan se, mitä media kertoo. Eli tässä oli se keissi nyt, kun hän on puhunut väestön vaihdosta. Tämä ei ole mikään teoria, vaan se on fakta. Eli kyse ei ole mistään teoriasta, vaan väestönvaihto on fakta. Se tarkoittaa sitä, kun tässä on joku porukka. Sitten tänne tulee jotain porukkaa, niin sitten se määrä vaihtuu siitä, että yhtäkkiä onkin isompi määrä näitä. Te tiedätte, mitä tarkoitan. Ja sitten kun häntä syytettiin siitä, että hän on niin kuin, ei halua, että valkoiset jotain, että jos niin kuin, valkoiset amerikkalaiset niin kuin menettää sijansa. Mutta hän ei ollut koskaan sanonut niin. Hän sanoi, että niin kuin kanta väestö, eli natiivit. Ja hän kertoi vielä, että siihen kuuluu mustat, että siellä on nämä tumma porukka, mitkä alun perin tullut Afrikasta, niin niiden monet perheet on asunut 400 vuotta täällä. Että hän pitää heitäkin, hän on heidänkin etuajan ajanut tässä. Ja mehän nähtiin tuossa toi Suomen PKT, niin hirveästi otetaan työhön perästä maahanmuuttoa, mutta silti koko ajan on vähemmän työpaikkoja. Tämä ei ole korreloinut niin kuin yhtään tässä lähivuosina. Työttömyyden määrä on kasvanut. Mitään työpaikkoja ei ole luotu, niin miten se voi onnistua, että me tuodaan köyhän maahan, missä on veromäärää jo nostettu ja erilaisia juttuja, ja sitten mikä perustuu muutenkin velkaan. Jos sä tulet jostain maasta tänne ja haluat perustaa firman, niin sun pitää ottaa lainaa siihen. Ja sitten mistä se raha sitten saadaan, mistä pankit saa rahaa, niin se on se rahan kierto, se on se pitkä pyramidikusetus, ja kun tulee siitä, että Suomi ensinnäkin ottaa ulkomailta velkaa, eikä luo omaa valuuttaansa. Jos otetaan joltain muuta velkaa, niin totta kai silloin pitää enemmän aina maksaa. Jos se valtio olisi itse omaa valuuttaansa, niin se voisi olla korotonta ja niin edespäin, ja sitä voitaisiin luoda aina tarpeeseen. Okei, se on jo yksinkertainen juttu. Mä voin sitten joskus selittää lisää. Mä oon videolla sitäkin puhunut, mutta katsotaan lisää tätä, kun Tucker servaa tätä toimittajaa tässä. Se kävi tämän jutun aika hyvin tässä läpi, mutta se jatkaa muissa jutuissa myös tässä. Not one time, and I you can't cite that's it. Untrue. So, we just met, but when our relationship starts with a lie, it makes it tough to be friends. So well, let's, I mean, you've been lying let's about pull that back. I'm happy to explain what I do well, think. So, you actually can't cite it because I didn't say it, and I don't believe it, and I'm telling you that to your face. So why don't you just accept me at face value? My concern is that the people who are born in the country are the main responsibility of its leaders, and as noted earlier,
when those leaders shift their concern from the people whose responsibility it is to take care of to people around the world, to put their priorities above that of their own citizens, that's immoral. And they are being replaced in my country, people who are... Hän selittää hyvin tämän, tämä on just se ongelma, että tässä tuodaan jotain rasistikuvaa, että siitä, että jos mietitään tilanne, että mulla on lapsi ja mä käyn duunissa ja mä saan tietyn verran palkkaa ja sitä palkkaa tulee ihan sopivasti, että mä voin jonkin verran laittaa sivuun sen verran, että mä haluan, että mun lapsi menee opiskelemaan johonkin hieno paikka, mikä maksaa semmoisen niin kuin maksullisen kouluun. Suomessahan on aika hyvin tämä opetus, ettei hirveästi kaikki maksa, mutta esimerkiksi lukiokirjat maksoi, ne joutui hankkimaan. Sanotaan, että lukio menisi mun lapsi. Niin onko se ok sitten, että mä sanonkin mun lapselle, että mulla olisi kyllä rahaa antaa sulle, mutta sä et nyt pääse lukioon, että jää sä vaikka työttömäksi, niin mä maksan tuonne naapurin pojalle nimittäin, että se pääsee lukioon. Ei tietenkään, eihän niin kuuluisi toimia. Totta kai aina omasta perheestä pidetään huolta, eikö niin? Omista sukulaisista, omista ystävistä, niin edespäin. No, miksi meidän valtio toimii aivan toisella tavalla? Et meillä niin kuin nostetaan veroprosentteja, asiat menee huonosti ja öljyhinnat nousee ja kaikenlaista, mitä tässä on koko ajan tehty muutenkin. Se on ihan tarkoituksellinen, tämä on ihan suunnitelmainen juttu ollut tämä alasajo. Sitä kutsutaan... Se on semmoinen niin kuin valtakräppi, eli tehdään semmoinen tarkoituksellinen tilanne, missä on paljon kuruttaja, että okei, sitten täällä on pelastaja, täältä se pelastaja tulee, nyt mä annan teille rahaa ennen päin ja aset pääsee hoituun. Se on ihan suunnitelmallinen juttu, ja se johtuu just siihen, että Suomi joutuu ottaa aina velkaa, ja sitten ne joutuu menemään niiden pilleen mukaan ennen päin. Se on pitkä story, mutta... Ja sitten, eli ruohinnat alaisesti, otetaan semmoista porukkaa, mikä ei sovellu tänne, moni niistä ei mene töihin, on hirveästi väkivaltaa ja muuta. Ja nyt sitten, kun oikeistolainen teki väkivallan teon, niin siitä on nostettu iso hämminenkin, ja se ei tietenkään ole oikein se, että oikeistolainen tekee väkivaltaa. Mikään väkivalta ei ole oikein. Se on täysin väärin, mitä hän on tehnyt. Mutta kun täällä on hirveästi tehty muutakin, mutta siitä ei puhuta, koska sitten jos siitä puhuu, että jos joku lyö jotain ja sanoo, että tämä on väärin, ja sitten sä näytät kuvan, että okei, no se lyö oli tumma, niin sitten tulee heti, sä oot rasisti, kun sä näytät tämmöisiä kuvia. No, mutta sitten jos sä näet, että valkoinen lyö jotain, niin sä et ole rasisti. Et kyse ei ole siitä, vaan kyse on siitä, että se ei ole rasismia, vaan kyse on siitä, että me halutaan nyt, että meidän oman maan etu menee ekana. Se on täysin epämoralista se, että mä maksan jonkun naapurin, esimerkiksi sellainen tilanne, että mä maksaisin naapurin pojan lukioon. Niin sehän on epämoralista se, että mä hoidan sen, mutta sitten mun oma lapsi jää niin kuin huonoon tilanteeseen sen takia. Eli tässä pitäisi toimia oikealla tavalla. Tämä on niin kuin tämä, mistä Tuckerkin tässä puhuu. Ja tietysti mä oon sitä mieltä, että tänne voidaan ottaa kyllä ulkomaalaisia, auttaa niitä, millä on hädässä se tilanne, mutta ei tässä vaiheessa. Nyt ei. Nyt kun bruttokansantuote on miinuksella, nyt kun veroja on nostettu, bensahinnat on noussut kaikki, niin jos me tehdään sitä, niin me heitetään vaan bensaa liekkeihin. Tässä vaiheessa ei. Ja tulevaisuudessa otetaan, niin me mietitään, että sama tilanne ei voi enää tulla, mitä nyt on tullut. Eli tässä pitäisi poliitikkojen pyytää jo anteeksi, että heitä ei kiinnosta oma kansa niin kuin tippaakaan. Ei niin kuin tippaakaan. Mäkään en puhu tässä muuten valkoisista, vaan mä puhun suomalaisista, ne ketkä on Suomessa syntyneet ja nyt täällä ja muuta. Mulla on esimerkiksi tummia kavereita, ja ne mitkä on Suomeen sopeutunut ja on täällä muutenkin, niin on myös sitten on kaverit, mitkä on tullut, yksi kaveri tullut Bosniasta muun muassa. Ja yksi kaveri on syntynyt Suomessa, on puoliksi afrikkalainen, kun hänen isä oli Afrikasta ja äiti oli Suomesta. Niin totta kai mä haluan, että hekin pysyvät täällä ja he pystyisivät täällä elämään hyvää elämää. Mutta se, että jos me otetaan koko ajan tänne niin kuin lisää ja sitten meillä ei ole niin kuin työpaikkoja edes niille, niin ei ne työpaikatkaan ilmesty ilmaiseksi. Ja sitten jos ne joutuu ottaa lainaa siihen, että ne luovat työpaikan, niin sitten se raha kierrätä taas sieltä, että sitä miinus tulee enemmän, koska se laina sitten aina... Suomen pankit ottaa maailman pankilta ja näitä sitten velkaa ja sitten Suomen valtio OYAB ja niin edespäin. Eli tämä on tämmöinen pitkä kusetus, mitä on ihan tarkoituksellisesti ajettu ajan alas kaikki. Ja sitten samalla kun tämmöinen asia tapahtuu, niin mitä Bill Gates on muun muassa tehnyt, ostanut Amerikoista paljon peltoa ja muuta. Mitä Suomessakin nyt menee, niin on maatalouden alasajo. Niin on todella vaikea, kun on kaikki
rehuhinta ja bensahinta noussut ja muuta, niin todella vaikea enää hoitaa niitä asioita. Ja sitten sitä on koitettu jollain tavalla säätää, no sitten on nostettu hintoja, mutta lähinnä kaupat on nostanut hintoja. Ja siinä on jonkinlaista ehkä toimenpiteitä tehty, mutta mä en tiedä, onko tuollakin jonkinlaisia myyntejä tehty. Mutta se on aina tälleen, kun tämmöinen tilanne tulee, niin ne rikkaat tulee kräppää halvalla. Ne ostaa asuntoja, ne ostaa maita, ne ostaa ihan kaikkia, että kun menee alas, niin ihmiset on pakko myydä, että ne pystyy elää, ettei ne kuole pois, ne pystyy ostamaan ruokaa ja muuta. Eli tämä on just se aina menee tälleen, se on pumpan dumpi tämä koko homma. Ja tämä on täysin suunniteltu juttu. Sota on myös sama juttu, silloin pestään rahaa ja aseyhtiöt hyötyy ja pankit hyötyy siitäkin. Eli tämä on nyt se juttu, tähän pitäisi nyt keskittyä ja et meidän pitää koko systeemi laittaa uusiksi ja nyt me ollaan sitä menossa sitä systeemin tuhoutumista tässä. Eli antaa paskan palaa ja nautitaan siitä ja katsotaan miten hommat menee ja onko niin kuin, leikkauksia on tullut joka puolelle. Se tuntee jokaisen. Se on helppo aina silleen, että eihän tämä koske mua, että mä oon itse porvari, niin työttömät leikataan tai niin kuin työttömiä ei haittaa se, jos porvarit leikataan tällä. Mutta sitten kun se menee omaan nelkkaasuun, niin sitten se rupeaa vituttaa. Et nyt me ollaan samassa veneessä kaikki ja meidän pitää ymmärtää, että tämä nykyinen systeemi ei toimi. Meidän on pakko luoda uusi systeemi. Se ei voi perustua tämän vanhan systeemin pohjalle, vaan se pitää laittaa ihan täysin uusista. Niin koulutus pitää laittaa uusiksi, kun kaikki, meidän ei pidä enää olla sellaisessa rahapyramidissa, se pitää olla joku perustulo tai joku parempi vaihtoehto, resurssipohjainen talo, se olisi se paras, mutta siihen ei varmaan heti voida mennä. Mutta pitää olla sellaisia välietappeja ja pitää mennä kohti sitä, että jokaisella pitää olla ne perustarpeet niin kuin hoidossa ja ihmisten pitää niin kuin koulussa pitää opettaa kasvattaa ruokaa ja muuta. Eli jokaisessa talossa pitäisi olla joku pieni peltopläntti pihalla. Eli semmoinen laki tulee. Esimerkiksi kerrostaloissa voisi olla sitten niin kuin jossain, oliko Hollannissa tai jossain maissa, niin on siellä katolla on sitten sellainen pieni peltopläntti, ja siellä voi kasvattaa sitten salattia, tomattia, mitä kaikkea. Niin samalla tyylillä pitää olla, että eli pitää olla omavaraisia, mahdollisimman paljon omavaraisia. Ja sitten nämä patentit pitää avata, mitä meillä on paljon salaisia patentteja, millä pystyy tätä energiajärjestelmää hoitaa sillä tavalla, että jokainen olisi energiavarainen itse, jokaisella olisi sellainen pieni energialaite kotona. Ja minkälainen laite se sitten tulee olemaan, niin niitä patentteja on kyllä olemassa siellä, ja sitten se tulee selviä myöhemmin, se kuulostaa vielä utopialta. Totta kai se kuulostaa utopialta, kun meillä on aina valehdeltu, että meidän fysiikka menee näin ja aset menee näin ja näin. Ja kyllä me paljon ymmärtää myös fysiikasta, mutta siellä on sitten paljon on niin kuin patentteja vedetty piiloon, mitkä on ihan toimivia. Ja se kuulostaa juuri sen takia utopialta kaikki antigravitaatio ja tämmöiset, koska meitä on aina haluttu hallita, se on se perusjuttu. Meitä on aina haluttu hallita ja kun meillä ei ole tietoa, meitä on helpompi hallita. Jos meillä olisi vapaa liikkuminen, meillä olisi kaikilla omat niin kuin antigravitaatioalukset, mitkä olisi vaikka kolmio asunnon kokoiset, niin voisi asukin muuten. Mä pitäisi asua missä vaan aina, jos jossain tulee huono laki, mä pitäisi lentää toiseen maahan tai toiseen kaupunkiin tai toiseen planeettaan jopa, niin eihän meitä olisi hallita, me oltaisiin täysin vapaata, me oltaisiin täysin suvereineja silloin. Mutta meidän pitää löytää itsestään se vapaus myös. Ja samoin, jos me ei vedettäisikään aina niitä viikonloppukännejä, vaan vedettäisikin jotain sieniä välillä tai jotain samaa juttua silleen, että käytäisiin vähän omassa päässä ja mietittäisikin asioita, niin kuin, että niin kuin, meneekö tämä? Ai niin joo, että näinkin voi ajatella, saaks näin ajatella? Ai niin joo, että onko... Ei tarvitsekaan kokeilla semmoisessa niin jutussa, että voi niin ajatella joku näin, voi luovasti ajatella myös, voi ajatella itse, hei. Niin sekin, vai niin, että kehokin voi niin kuin kehittää ja parantaa niitä niin kuin omaa mieltään ja kehoa niin kuin luonnon jutuilla ja tällaista näin. Et kyllähän siihen pitää antaa oman kehon, niin kuin, se on, toi on, tämä on koko homma ollut rikos ihmisyyttä vastaan. Sekin, että meillä on alkoholia ja tupakka on niin kuin. Kaikista vaarallisin päihde ja sitten kuudenneksi vaarallisin päihde on niinku laillisia, mutta sitten ne mieromat ei sitten ole. Niin mä en oikein ymmärrä sitä. Että kyllä sieltä varmaan löytyisi ihmisille, esimerkiksi kat on muun muassa semmoinen todella, todella vaaraton päihde, mitä sitten jossain maassa niin pureskellaan ja tällä ja hengalla vaiheessa ja pureskellaan sitä. Semmoisia lehden kasvin lehtiä. Ja mä en ymmärrä, että miten on voitu luonto kieltää niinku pistää laittomaksi, että luonnollinen ihminen ei saa olla itsestään vastuussa omassa kehostaan. Että tietysti jossain maassa itsemurhakin on kielletty, niin kyllähän silti itsemurha voi tehdä. Mutta se, että niinku, mutta onko on terveellisiä juttuja vielä, ja mitkä on parantavia juttuja, milloin paljon on niinku hyötyä.
esimerkiksi kannabiksella kiputiloihin, Crohnin sairauteen ja moneen muuhun. Se on niin kuin paras kipulääke oikeasti. Ja sen takia se onkin laiton, koska se on tietysti jonkun bisnekselle huono, koska jos sä voit kasvattaa sitä ilmaiseksi himassa, niin sä tuskin ostat sitä keltään. Tai jos sun kaveri kasvattaa ja sä myy sulle halvalla, niin se ei ole hyvä bisnes. Että näin. Tuckel Carlson heitti aika hyvät tuohon muutakin. Mä laitan sen linkin tuonne, kattokaa se koko video. Se servaa tuossa muutamassa muussakin jutussa aika hyvin, mutta meidän pitää nyt herätä tähän niin kuin uuteen maailmaan, ja me ollaan siinä uudessa maailmassa jo. Ja toi USA-presidentinvaalit tulee olla todella mielenkiintoinen, sekin on avannut jo monen silmin, että Biden on hoitanut asiat päin vittu, ja sitten se oli nyt ihan änkyttänyt siellä ja muuta. Ja meidän pitää saada semmoinen henkilö, mikä laittaa systeemi uusiksi, se on Trumpi. Jos Bidenin jostain syystä haksataan taas vaalit tai jotain, että Biden sinne pääsee tai joutuu tai mitä onkaan, tai sinne tulee joku Michelle Obama tai jotain, niin se on sisällissota, mutta sekin on muutos. Eli nyt tässä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin muutos. Sama Suomessa on näkyvissä se, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin muutos. Et nyt jo ihmiset on vihaisia ja ne on niinku loukkaantuneita ja vittuuntuneita ja nyt se energia vaan kohdistuu väärään suuntaan. Mä huomaan, että se on niin Twitterissä todella paljon semmoista kuumaa vasemmisto-oikeisto juttua. Ja että siellä niin syytellään toisia eri jutusta, mutta se tunne otetaan nyt kohta käyttöön, se menee oikeaan suuntaan. Ja nyt pitää niin oikeasti ruveta pyytämään niin anteeksi pyyntöä. Ja nyt pitäisi loukkaantua ja pyytää anteeksi todellakin. Ja sitten aloitetaan se puhdistusprosessi, sit kun ne pyytää anteeksi, ne tekee se oikeasti sydämellä. Siihen ei riitä se, että okei, nyt mitä mä sanon, että se kuulostaa hyvältä. Vaan pitää kertoa ne, mitkä on mennyt väärin. Ne pitää myöntää ensinnäkin faktat, mistä me ollaan monta vuotta sanottu. Että näin se oli. Te olitte oikeassa. Me oltiin väärässä ja me tehtiin väärin. Ja me ei olisi pitänyt ottaa ihmisten oikeuksia pois ja muuta. Ei olisi pitänyt olla K-passia. Ei olisi pitänyt sanoa, että se ei tartuta. Ja että kun otat sen, niin et tartuta muita ja silloin autat vanhuksia ja muita, kun nyt on selvitetty, että näin ei ollut, vaan ihan yhtä paljon pystyy silloin tartuttaa myös. Eli se lupaus oli täysin väärä, ja se, että se on 96% tehokas, niin se oli täysin väärä myös. Me oltiin siinäkin oikeassa se Wuhan juttu. Kaikki me oltiin kaikessa oikeassa. Ehkä muutama hutikin sieltä tuli, mutta kyllä tämä on niin kuin näyttänyt nyt tämä homma, että kaikki kävi, mitä me varoiteltiin, myös se, että syntyvyys tulee laskemaan. Suomessa on syntyvyys vuoden 1776 tasolla tällä hetkellä. Vaikka me on otettu tänne niitä afrikkalaisia ulkomailta muita, mitkä synnyttää enemmän, niin silti. Mistäkö sekin johtuu? Me tultiin sanomaan, että se vaikuttaa siittyen. Me sanottiin, että se vaikuttaa siittyen. No näin kävi. Ajallinen korrelaatio ei tarkoita kausaliteettia, mitä se menikään. No kyllä vittu tässä tilanteessa tarkoittaa. Se ei aina tarkoita. Mutta se, jos on ajallinen yhteys ja selvästi ne nyt on tutkittu ja muuta, niin näin se vaan on. Ja syntyvyys on, eli siittiöiden laatu on huonontunut, se vaikuttaa syntyvyyteen ja sitten on syntynyt enemmän kuolleilla lapsia. Niin sekin on se ongelma tässä. Eli tämä, ja sairaalat sitten muutenkin on noussut tässä ja tulee nousemaan ja muuta. Mutta me päästään tästä yli. Ja tämä oli sellainen opetusläksy nyt meille kaikille ja luottakaa, että kaikki menee just niin kuin pitää mennä. Ja tämä on nyt hyvä. Nyt rupeaa helpottaa aika paljon, koska pikkuhiljaa niin kuin asiat kääntyy. Muistakaa nyt, kun aina kun olette jossain Facebookissa, Twitterissä tai missä tahansa olette ja luette jonkun mediajutun, niin kommentoikaa sillä medialla. Pyytäkää sieltä anteeksi pyyntöä ja pyytäkää niitä. Mä oon just kommentoinut sieltä, että hei, teidän brändi laskee. Huomaatteko, että ihmiset ei tykkää tästä paskasta? Voitteko te muuttaa juttu? Voitteko te kertoa oikealla tavalla nyt asiat? Ja toinen tapa sitten on myös ottaa suoraan toimituksen yhteyttä. Eli menette vaikka Iltalehden tai jonkun nettisivuille ja otatte sieltä yhteystiedot, lähettää vaikka 5 eri toimittajalle, päätoimittajalle, omistajalle, kaikille viestiä. Että nyt toivomme, että avaudutte näistä asioista. Nyt on aika ottaa kissa pöydälle. Ja on aika pyytää anteeksi ja muuta. Ja tälleen. Varmasti Iltalehden ja MTV3 kaikki osakkeetkin on laskenut valtavasti tässä, koska ei ihmiset enää seurailuja niitä. Jos ne on noussut, niin sitten on varmaan tullut isoja sijoittajia sinne taas. Sitä ne taas ihmettä, jos näin on käynyt, mutta eihän niitä ihmisille enää tehdä noita lehtiä, eikä ole kyllä tehty moniin vuosiin, mutta nyt se on tullut aivan selväksi, nyt, että tämä juttu on mennyt aivan hulluksi. Et Suomessa ei ollut mitään vapaa mediaa.
Ainut vapaa media, mikä Suomessa on ollut, nämä itsenäiset mediat, jotka on saanut lokaan niskaa, MV-lehdet ja muut. Että ne on niin kuin kertonut asiat suoraan ja on täyttänyt sitä paikkaa. Ja meillä on onneksi tehty sitä juttua niin täällä YouTubessa ja muuallakin. Et jokainen, ketä on tätä juttua tehnyt, on sitten oma kanava tai Facebook tai mitään, niin se, että te seuraatte ja kerrotte näistä kommentoita johonkin juttuihin ja muuta, niin se on todella iso askel eteenpäin. Eli meillä on kaikki tehty yhdessä tätä juttua hienosti. Ja sen takia me ollaan tässä pisteessä, että nyt voitte nostaa hattua siitä, että me ollaan tässä pisteessä juuri sen takia, että me ollaan jaksettu tämä homma. Että se propaganda, mikä oli se vuoden puolitoista, oli aivan kaamea. Mutta kyllä mä sanon, että tämä niinku voima, mikä täältä on tullut back, on niinku, mitä tässä on mennyt pari vuotta, paljon, en ole laskenut edes, aika menee niin nopeasti välillä, pari ja puoli vuotta, mitä tuossa meni sen jälkeen, kun toi homma lakkasi, niin kuitenkin sitten tuli nämä sodat ja kaikki, mutta niin kyllä me ollaan aikalaiset isot energiat sinne heitetty takaisin, että nyt on hattu kääntynyt ympäri, ja ihmiset on hereillä, ja älkää kirjoitelko niitä, että suomalaiset on niin tyhmiä. Mua ärsyttää se, kun jotkut ihmiset kirjoittelee tällä, että Suomen kansalaiset on niin lampaita ja tyhmiä. Ei ole. Suomalaiset on hereillä nyt. Se kesti vähän aikaa, mutta nyt ne on hereillä. Kiinnittäkää huomiota Facebookissa ja muualla. Kiltalehdet tai muut pistää jotain ilmastoa hömpää tai pikkihömpää tai muuta sinne. Niin te huomaatte, kun paljon nauruhimeitä. Suurin osa. Vihaimmiöitä myötä myös suurin osa. Tykkäyksiä siellä on vaan se 10%, jos sitäkin. Tietysti vielä osa kansasta on unessa. Esimerkiksi ne vanhukset, mitkä ei hirveästi käytä nettiä ja on enemmän sen TV-vaikutuksen alasena, ne on vielä varmaan jonkin verran unessa. Vertaan ainakin omiin porukoihin, ne ei ole vielä hereillä. Ainakaan mulle ei ole sanonut, että olisi. Mutta kyllä nekin katso sieltä, se ei ole tällä, että niinku on off, vaan se on sieltä 10%, 20%, 50%, 70%, sitten kun 8%, sitten se aika nopeata sen jälkeen. Et, ai niin joo. Ai niin kuin näin sä sanoitkin silloin, joo, näin se olikin ja täällä sä olit oikeassa. Että näin se homma menee ja tästä alkaa sitten seuraavat etapit. Eli tää oli vasta eka taistelu. Ja tää sotajuttu oli tavallaan toinen taistelu. Sekin alkaa olla aika lailla siinä, että nyt on jopa puhuttu rauhasta, jopa Stuppi puhui rauhasta. Se on ehkä vähän laitettu puhumaan siitä. siitä on ehkä jonkinlaista tietoa, että se joutuu... Siitä on, sanotaan näin, että se ei uskalla enää vetää siltä vaan, missä se alkuperäinen suunnitelma oli. Kahdesta suunnasta hän on vedetty, ja hän on ollut siellä varjopuolella, mutta hän on vedetty enemmän sinne valoa kohti, mutta vähän pakko. Vähän pakko, koska varjovälit on ruvennut rakoilla aika paljon myös. Ja siitä on nyt juttua, että Zelenskikin nyt on miettimässä rauhaa ja muuta. Eli hyvä homma, koska Putinhan sitä silloin kokeili. Sitähän niin kuin koitettiin, mutta sitten amerikkalainen sinne tuli John Kerry tai joku sinne väliin silloin. Niin kuin että Zelenskille, että homma ei toimi niin edespäin, koska ne on niissä samoissa gameissa mukana. Että eihän Zelenski mitään Ukrainan puolesta oikeasti ole ollut. Ja jos joku on ajatellut näin, niin on pahoillani, että mä nyt rikon sun illusio, mutta... Ja en sano silti, että Ukrainan tai Venäjän välinen sota olisi mitenkään oikein. Sota ei ole koskaan hyvin. Mutta siellä on taustalla paljon syytä. Siellä on erilaisia biolaproja, siitä tulee paljon tietoa julki. Ja sotakorruptio on aivan todella vahvaa siinä. Ja sen takia sinne on hirveästi siirretty sitä rahaa ja aseita, koska siitä on hyötynyt monet tahot. Ukraina, Suomi, moni on hyötynyt siitä. Ne, ketkä on siellä pelannut sen homman kanssa, niin kyllä sieltä siivua on tullut Sveitsin tilille ja niin edespäin. Ja ne asiat tulee julki sitä aikanaan kyllä. Niin asiat, mistä Teemu Vehkala on puhunut, Sampo Lämsä, minä olen puhunut, Bodit ja muut. Ja kaikki Lämsät ja siis kaikki tämä skene, niin kuin Jaska Lovet ja kaikki. Että kaikki nämä niin piikkijutut ja muut salaittoteorit, niin valitettavasti ne pitää paikkansa. Ei pelkästään nämä piikkiteorit, vaan just nämä. Ne. Tässä on aikamoinen niin kuin satanistinen salaseurakeimi ollut, mihin kuluu nämä illut ja muut. Niin se on valitettavasti näin, että jotkut on tämmöisiä ja ne on päässyt sitten rahan kylkeen kiinni ja sillä ne on pystynyt sitten hallitsemaan maailmaa. Mä oon nähnyt sitä näkökulmaa unesta aika paljon, että missä mä oon ollut rikas, niin sitten tehdään hirveästi asioita. Ja se on semmoista eko edellä menemistä sitten, että pitää niinku näyttää, että on paljon materiaa, on paljon hienoja juttuja.
Ja sekin on tietyllä tasolla hyvä. Se on mukava, että kyllä mä tykkään niin kuin, esimerkiksi tuollaisista niin kuin seinäkankaista ja muista, tykkää ilmaista itseäni ja muuta. Mutta sitten jos se koko elämä on semmoista, että pitää miettiä, että koska minä itse olen hyvä, jos mulla on tarpeeksi jotain ulkopuolista juttua, niin se ei ole hyvä juttu. Mutta siinä on tietysti haasteita aina ekolla on haasteita myös siinä, että miten niin kuin, missä vaiheessa arvostaisi itseä ja olisi itsestään itselleen onnellinen. Ja se on sitten, ei pelkästään materialismi, siinä voi olla muitakin syitä, että miettii niitä sisäisiä juttuja. Jotkut miettii vaikka omaa ulkonäköä tai sitä, että onko nyt tarpeeksi kiltti muiden mielestä, tai onko tarpeeksi kusipää muiden mielestä, onko tarpeeksi on tietynlainen, tai onko tarpeeksi itsevarma muiden mielestä, onko tarpeeksi maskuliininen muiden mielestä tai jotain. Niin semmoisia ihmiset ajattelee välillä, ne on monesti siellä alitajunnassa semmoisella luuppina, ja se on myös se, mitä yhteiskunta on meille luonut, että ostaa akseen, niin saat naisia, ja muuten kato, et saa, ja sitten, että sillä akselakaan ei niitä naisia kyllä saa, että ja jos siellä pelkästään sillä akselalla saisi naisia, niin se ei tarvitsisi olla tödöpurkki tuossa pöydällä, niin se varmaan naiset nuuskisi sitä purkkia siinä sitten. Et kyllä se on se ihminen siinä akseen ympärillä, mikä on se tärkeämpi ja se, mitä siellä ihmisen sisällä on. Eli se menisi sanoa penis, mutta on sekin hyvin tärkeä sydän ja se sielu ja niin. Muistakaa, että me itse myös luodaan tätä maailmaa. Me ollaan luotu tätä maailmaa koko ajan tässä yhdessä kollektiivisesti ja itse myös. Itsenäistä omaa maailmaa ja kollektiivista maailmaa. Mutta arvo, miten pystyy manifestoimaan luomaan sitä parhaiten. Positiivisten tunteiden kautta. Rakkaus on se suuri juttu. Niin voitte miettiä, että miksi on näitä juttuja, että ne haluaa laittaa meille tämmöisiä. Millä pystyy sitten aiheuttaa fyysisiä juttuja, millä pystyy vaihtamaan henkisiä juttuja, eli pystyy laskemaan sitä värähtelytajuutta, eli aiheuttaa enemmän alakuloisuutta. Miksi media on ollut niin negatiivinen, miksi koko ajan erilaisista sairauksista on ollut jossain Iltalehden kansissa, että tästä tunnistat syöpämerkit, tästä tunnistat diabeteksen, niin edespäin. Koska ne luovat koko ajan sellaista niin pelkä tunne häpää ja pelkää, tottele ja niin edespäin. Siinähän on ne jutut, älä vaan ero laumasta, niin edespäin. Niin, sellaista se on ollut. Mutta tämä video meni näin pitkäksi ja mukava, että seurasitte ja kivasti lähti rönsyilee. Mulla ei ole yhtälö ajatus tehdä tämmöistä videoa. Piti vaan sanoa, että ihmiset on hereillä olla sillä tälleen. Näyttää, että on muutamia tilastoja tuossa niin sanotusti. Mutta tämähän meni hienosti, että mentiin sitten vähän ihmisen vapauteen ja siihen ytimeen just, mistä mä tuun sitten hengen ja tiedonmessuilla myös puhumaan tuossa lokakuussa. Eli siellä on sitten, muistaakseni lauantai-päivänä, oliko se perjantai-lauantai vai lauantai-sunnuntai se? Kuitenkin mä oon silloin lauantaina. Tervetuloa kuuntelemaan. Silloin siellä hengentiedon messuilla tosiaan nuorisoluokassa. Siellä on useimmissa tiloissa on luentoja. Tulkaa tsiikaa mun luento. On siellä muitakin juttuja. Siellä on meditaatiohetkiä. Siellä on kokonainen yksi huone, missä on koko päivän meditaatiota niin kuin tunnin välein. Niin on aina uutta meditaatioa ja sitten on samanirumpu soittamista. Ja on erilaisia todella mielenkiintoisia luentoja. Lauantai-päivänä ei tainnut olla kuin yksi avaruusteemainen juttu. Vai oliko kaksi? Eli mulla on tämmöinen kosminen juttu, mutta mä luon tätä puolta myös tässä. Eli koitan vähän tsempata samalla siinä ja kerron siitä, miten nämä avaruussukulaisemme täällä sitten edistää näitä asioita myös. Eli, ja Kati Hofström on myös siellä, varmaan puhuu vähän samoista teemoista. Hän oli vissiin sunnuntai vai perjantai, kun mä muistan nyt, oliko se perjantai, lauantai vai lauantai, sunnuntai. Kuitenkin, muistaakseni hän ei ole samana päivänä kuin mulla. Kuitenkin, ja sitten siellä on paljon muitakin, Mikko Leppikangas on silloin näitä sellojuttuja, sellomeditaatio muun muassa, suosittelen sitä todella vahvasti. Ja siellä on muutakin mukavaa, tulkaa hengen tiedon messuille lokakuussa, se on todella mahtavaa. Viime vuonna kun olin siellä, mä olin tosiaan siellä eka kertaa luennoitsemassa siellä eka kertaa, niin oli aivan mahtava, vähän jännitti, oli todella mukavaa porukkaa siellä, ja tutustuin uusiin aivan mahtaviin ihmisiin siellä myös. Ja olin paljon tuttuja ja tutustuin myös vanhoihin tuttuihin vähän paremmin ja enemmän sellainen uusi yhteyskin aukesi siellä. Ja todella hienosti niin kuin asiat, että mä tiesin, että sillä oli tarkoitus, että mä menen sinne. Ja mä tarkoituksella vähän skarppasin, että niin kuin keräsin itteeni silleen, että olin niin kuin, taisi olla pari viikkoa juomatta siinä niin kuin ennen sinne menoa sillä tavalla, että ainakin yli viikon olin, sen mä tiedän, että niin kuin silleen, että on tavallaan niin kuin keho on hyvässä balanssissa ja muuta, ettei mene sillä, että on pari päivää ennen esimerkiksi ottanut alkoholia, niin ei se oikein välttämättä homma toimi siltä.
Siis se voi toimia kyllä, mutta mä halusin niin kuin ladata itteni tavallaan sinne, siihen energiaan, mitä siellä on. Mä tiesin, että siinä on tarkoitus, että mä menen sinne, ja mä tutustuinkin siellä yhteen ihanaan tyyppiin sitten, tai yhteen ihanaan naiseen, ja meillä klikkasi aika hyvin myös, ja hänestä tuli semmoinen suuri ystävä itselleni, ja me aina silloin tällöin nähdään, ja meillä on tosi mukavaa, ja tällä ja mennään mukavasti, ja muutenkin siellä avautuisi enemmän yhteyksiä, sitten Terhi Anssonin luennolla olin siellä ekaa kertaa silloin, ja huomasin, että tässä on niin kuin paljon, niin kuin, että todella mielenkiintoista juttua, ja aina mielenkiinnolla kuuntelen noita kontaktihenkilöiden juttuja ja muuta. Ja Terhi Janssonkin tekee hienoa työtä, on hienosti avannut näitä juttuja nyt tässä. Eli hän nyt oli Ylelle jakanut videon UFOsta, minkä hän oli kuvannut. Se oli tehnyt tämmöistä sinistä välkettä. Ja siinä sitten Ursan tämmöinen niin sanottu asiantuntija, no, tuntee jonkun verran asiasta Ursan tälleen, niin hän sanoi, että se on sitten kameran virhe. Käsittääkseni Ursahan keskittyy enemmän ilmiöihin, ei tiedä tekniikasta hirveästi. Tietysti noin voi aluksi päätellä, että se on kameran ilmiö, mutta sitten Terhi kertoo, että se oli silmällä näkyvissä ja hänen koko perhe näki sen ennen kuin hän alkoi kuvaamaan. Eli se näkyy sinne sisällä se välke. Ja se oli 2013 kuvattu video. Niin se laittoi mietittämään hyvin näitä tutkijoitakin. Siinä oli pieni video siinä artikkelissa ja sitten siinä oli se, missä Terhi kertoi tuosta tarkemmin sen, että hän oli myös sitten nähnyt sen silmin ja sitten siinä artikkelissa jostain ei lukenut sitä ja sitten siinä luki kyllä se Ursan mielipide siitä, että se oli kameravirhe. Niin, tämä on vähän tolle, että kyllä se sen tekstikin olisi kannattanut laittaa, kun kaikki eivät katso. No, siinä kyllä varmaan sen videon katsoa, jos ne haluaa nähdä sen videon, missä artikkeli kertoo. Niin, joo, no, annetaan anteeksi, älkää tämä yleensä toi sitten. Hyvä, Yleltä, kiitos jutun, propsit siitä. Eli tämmöisiä juttuja lisää, ja Yle on niinku, ei Yle mistään pahimmista päästää kyllä ole, vaikka sitä vähän niinku, kyllä se välillä on ilmastojutussa muissa valitettavasti, mutta kyllä siellä hyvääkin juttu on paljon. On se paljon tasokkaampi kuin Iltalehdet ja Hesarit ja tämmöiset, mitkä on sitä niinku 0-5 meininkiä, niin Yle on ehkä 2-5 sitten, jos kolme on semmoista, niinku, jos kolmesta ylöspäin mennään sille, että puhutaan totta, niinku, tälleen näin, niin Yle on siellä jossain kakkosessa. Eli liikaa valheita, että voisi sanoa, että se olisi totuudenmukainen, mutta tietyssä asiassa on, mutta joo. Tämä on mun henkilökohtainen mielipide tietysti. Mä en hirveästi Yleä seuraa edes tarkoituksella, että mä luen mieluummin semmoista lähteistä, missä niinku, mitkä on vähän kriittisempiä maailmanmenosta ja muusta. Ja mitäs muuta? Niin, Terhi Anssonen on hyvä juttua tehnyt. Ja kiitos kaikille, jotka edistää näitä avaruusasioita, koska mähän sanoin, että tässä on niin kuin, oli tämä K-juttu, sitten oli nämä piikkijutut oli, ja sitten oli tämä sotajuttu. Niin seuraava on se avaruusjuttu. Nämä on näitä syitä, miksi me tälle planeetalle ollaan tultu. Avaruusolentoihan me emme ole. Olemme tähteläisiä, eli entisessä elämässä olemme olleet ja olemme sitten sielu, kun lapsi syntyy, niin sielu siirtyy jostain entisestä elämästä siihen. Sielu ei synny, sielu on ikuinen. Samalla tavalla kuin energia ei pysty lakkaamaan, jos sä vaikka se energia ei lakkaa koskaan olevasta muuttavaa muotoa, eli jos sä vaikka keität vettä, niin se höyrystyy ja sitten se muuttuu höyryksi ja niin edespäin se hävii, mutta se vesi ei katoa mihinkään, se muuttaa vaan muotoaan höyryksi, sama energia on olemassa. Joten käytännössä ei voi olla mitään tyhjästä syntymyttä. Ja jos tyhjästä voi syntyä, eli mitä mä tarkoitan tyhjästä syntymällä? On sitä, kun me ei muista entisiä elämiä, niin me oletetaan, että meidän tietoisuus on syntynyt tyhjästä. Eli jos se vauva on syntynyt, niin onko silloin, että okei, silloin eka muisti olemassa, niin se on siitä lähtenyt. Niin sitten se on niinku syntynyt siitä. Niin, mutta kato, eihän mä muistuta muistanko sitä, kun mä olin 3,5-vuotias, niin kuin maanantai 12 päivä ensimmäistä. En muista. Onko se sitä, että sitä päivää ei ole olemassa ollenkaan, kun mä en muista sitä? Ei, sehän oli se päivä. Se on pakko käyty läpi sekin päivä. Mä en vaan muista sitä. Samalla tavalla, jos ei muista entisiä elämää, onko niitä ollut? Kyllä niitä on ollut. Ja meidän entiset elämät on sitten ollut mun ja monen muun on täällä, niin mitkä on näitä asioita edistämässä, luultavasti teilläkin, ketkä tätä video katsoo, niin moni teistä on tähteläisiä. Eli entisellä on ollut Plejadeilla muualla. Sitten siinä on tullut kutsu, että toi planeetta maapallo on kehittymässä.
se on käymässä evoluutio läpi. Haluatko olla apuna siinä kehittämässä primitiivistä planeettaa, missä on paljon korruptiota, missä ihmiset tavallaan elää kuin vankina ilman, että ne tietäis, ilman, että ne näkee niitä kaltereita, missä on kaikenlaisia hypnoosijärjestelmiä ja muita. Ja meitsi on sitten sanonut, että no mähän on tämmöinen anarkisti, renegade, kyseenalaistaja, aina semmoinen, mikä katsoo asioita monesta eri näkökulmasta, ei usko mihinkään oikein. Ja niin, silleen, että näkee kaiken paskan läpi. Mä oon aina yleensä ollut monesti myös silleen, että jos joku valehtelee mulle, mä näen sen heti, että se tyyppi valehtelee. Mua ei ole pystynyt kusettaan. Mulla oli yksi frendi, joka aina läpälä, sit koitti mulla aina heittää jotain tota... Mä en muista, mitä se kaikkea ei koitti kusettaa aina. En mä uskossa. Mä näen sun naamassa, että sä koitat taas huijata. Niin kuin, että se vaan näkee ilmeistä. Ja jos kaikilla ihmisillä olisi tämä taito, niin me ei oltaisi tässä ongelmassa ollenkaan, että kaikki näkisi, että Sanna Marin esimerkiksi kusetti, kun rahat siirrettiin koutukin paketin muodossa ulkomaille, niin kaikki olisi nähnyt sen. Jotkut usko siihen, kun ne on paskan puhumisen ammattilaisia. Eduskunta hakee paskan puhumisen ammattilaisia oman edun tavoittelijoita, suurin osa on sellaisia. Sitten on niitä jotkut, mitkä haluaa auttaa. Oikeasti ne haluaa auttaa, mutta kun yleensä päättämisellä ei se apu tule, vaan se tekee, että niin kuin tekemisellä tulee se juttu. Ja kyllä sen täytyy myös päättää, pitää käydä neuvotteluja, pitää, mutta kun meillä on yhdessä paljon viisaampia kansakuntana kuin se, että siellä olisi niin kuin vaan ne päättämässä, mitkä on niin kuin sinne hakeutunut kusettamalla. Että tota, en tiedä. Mutta joo, tällainen oli tämä video. Ja kiitos kun katsoitte. Saa lahjoittaa rahaa, jos haluaa tukea mun kesärahastoa, mutta tämä ei ole rahan keräystä tietenkään. Mä en kerää rahaa. Niin, ennähän mä rahan keräilijä ole, kun mä kulutan sitä. Esimerkiksi mä kerään kirjoja, niin nehän mulla tuolla varastossa, mutta rahaa mä en kerää, mä kulutan kaikki, mitä mulle tulee. Joo, no tota, laittakaa Suomen Galaktisen Liiton tilille, se menee hyvän toimintaan. Jos haluaa erikseen mulle lahjoittaa, niin tuolla on sitten videolla on se laitosliikki Suomen Galaktisen Liiton tilillä, niin pistäkää se viestiä Vespalle sitten vaikka. Ja niin tota, Ylehän ei tykkää, että mulle lahjoittaa, jos muistatte se artikkeli, kun se ne teki silloin kaikista meidän jutusta, että ne ei oikein tykännyt siitä, että porukka saa rahaa siitä, että ihmiset omasta hyvästä tahdostaan lahjoittaa, niin ne ei tykännyt siitä, että tekee ilmaiseksi duunia ja sitten pyytää, että haluatko antaa tästä jotain. Mun mielestä tämä toimii hyvin siltä, tällä tavalla, että tota, porukka voi ilmaiseksi katsoa videoita ja sitten jos haluaa lahjoittaa, saa lahjoittaa, jos ei halua lahjoittaa, niin ei ole pakko lahjoittaa, voi katsoa ilmaiseksi videoita. Ja kyllä mä arvostan todella paljon, kiitos kaikista lahjoituksista, mitä on tullut. On ihanaa, että välillä on tullut jotain 50, 20, 5 euroa. Tämmöistä näin niin kuin kaikesta niin kuin huhhuh. Ja se oli hienoa, kun silloin kun mulla oli se superlive, niin silloin tuli sitä 500 euroakin välillä. Vai oliko se 500 euroa? Mun mielestä se oli 500 euroa se suuri lahjoitus. Vai oliko se 300 euroa? Se oli 300 euroa tai 500 euroa, mutta kuitenkin se oli todella hienoa. Ja tota, niillä rahoilla on sitten näitä kaikki juttuja hankittu. Tässä on tämä kamera ja on hyvät laadut ja muuta. Ja tota, niin. Kaikenlaisia ideoita sitten. Ja tota, ehkä jossain vaiheessa voisi sitten tuonne SKL:nkin jotain toimittajia sitten vähän palkkailla. Tämmöistä voisi kehittää. Sitä voisi kehittää, että joku muukin tekisi sinne artikkeleen kuin mä. Niin tota... Jos jollain on kiinnostusta myös siihen, niin tota, ilmoittakaa mulle. Provisiopalkka on varmaan sitten sillä tavalla, että, tai niin kuin mikä se on se, että artikkelikohtainen palkka ehkä. Tai sitten joku tuntipalkka, mietitään sitä. Mutta niin. Ja silleen, että voi heittää jonkun aiheen, että hei, tuossa on video, haluatko tehdä tuossa tiivistelmä suomeksi. Ja mieluummin vähän sellaista itse, silleen, että osaa itsekin hakea tietoa ja miettiä ja kysyä muuta, hei, voiko mä tehdä tuosta artikkelin, niin... Niin tota, onnistuu silleenkin, ja sitten mä heitän välillä ideoita, niin jos se kiinnostaa, olkaa yhteydessä, ja tota, jos haluaa tukea sitä projektiin, niin lahjoittakaa massia, ja Suomen Galaktisen Liittoon voi liittyä myös jäseneksi. Mä en ole näitä kortteja näyttänyt vähän aikaa, niin mä voisin näyttää, miltä näyttää kunnianjäsenen kortti sitten muun muassa. Suomen Galaktinen Liitto. Voiko toi tarkentaa muuhun, että voi näyttää tuolla? Se on näköjään näin salasta touhuu vieläkin, että... Plus se heijastaa vähän. No tuossa se näkyy jotenkin.
tuollaista. Hei muuten, jos olet liittynyt jäseneksi, etkä ole sanonut vielä korttia, niin seuraava erä lähtee tässä viikon kahden sisällä. Mä en valitettavasti ole nyt kerännyt niitä postittaa, tässä on ollut kaikenlaista. Ja seuraava satsi tosiaan lähtee tuossa viikon kahden päästä, niin sitten kaikki saa ne, ketkä on nyt tähän asti liittynyt, niin kortti. Siellä on joku 10 nyt varmaan odottamassa niitä. Yleensä se postitusaika on noin 3 viikkoa, mutta nyt on venynyt vähän se, pahoittelen sitä. Mä yleensä lähetän niitä samassa köntässä, ne jää vähän oman jaksamisen mukaan myös, kun mä näitä yksin täällä kuitenkin teen. Ja mä en ole semmoinen 84 ihminen, niin jos mulla on paljon kaikkia näitä juttuja, mun pitää kerätä tietoa hirveästi ja kirjoittaa artikkeleja ja sitä aina kerkeä. Ja teen myyntiä onnistuu, jos haluatte ostaa teetä pitkästä aikaa, jos tähän saa. Mä itse asiassa keitin tuossa vähän omaa erikoisteetä, mihin tuli just sitä hibiskusta ja piparminttua ja muuta, mitä mulla oli tuolla. Ja sitten mä niin kun annoin sen kylmentyä ja siitä tuli, se on todella hyvä kylmä juoma. Et suosittelen keittää siitä vaikka litran. Ja eli menette sinne skl-kauppa.etsy.com, tuollakin on linkki siihen. Siellä on myös muuta niitä hienoja koroja, mitä on tehnyt. Mä laitoin niistä muuten tiputin hintaa jostain kympillä, tiputinko 20 jostain. Kuitenkin laski reilusti hintoja sieltä. Niin, mutta siitä teestä, niin, niin keittäkää se ja sitten antakaa sen kylmentyä. Ja sitten laittakaa sitä niin kuin siihen vielä ehkä vettä, kun olette keittänyt, niin ehkä 1/3, 2/3 vettä vielä siihen päälle. Eli litrasta tulee sitten litrasta tulee 1,5 tai 2,5 litraa sitten. Ja sitten sitruunaa. Niitä saa siis valmiit spruitteja saa, tai sitten vähän aidosta sitruunasta puristatte. Niin sitten tulee hyvä semmoinen kesäinen juoma sitten, mitä voi sitten vetää semmoinen todella mielenkiintoisen makuinen ice tea niin sanotusti. Siihen voi jääpalaakin laittaa. Ja ei tarvitse laittaa hunajajoukkoa, ei tarvitse laittaa sokeria eikä mitään vaikutusaineita. Itsessään todella semmoinen vähän kirpsakka, mukavan makuinen, ihanan makuinen sitruunan kanssa. Aita toimii. Mulla on tuolla vielä 0,5 litraa jäljellä, sitä aion sitä juoda tässä kesällä ja tein varmaan jossain vastaus lisää sitä. Mutta tekee semmoisen litran satsin sitä, niin sit sitä voi oman maun mukaan sitten vähän lantata. Että katsoo vähän minkä makusta sitten tulee. Niin. Ja sitruunan joukkoon. Se niitten kirvettää sitä mukavasti. Kiitos kun katsoitte. Tässä oli tämmöiset vinkit tähän näin. Ja linkit ja linkit löytyy videolta. Nähdään. Vespa kuittaa. Summarista.